Moi! Täällä mä nyt kuljen mun toimitiloissa. Aika ihanaa. Tää on Ruusellev-salia täällä. Ei kuulkaa. Ei huono. Täältä sitten mä laitan nyt eteenpäin kameran. Katsotaan. No, miksi se mene? No, ei se varmaan halunnut mennä. Eli täältä sitten lisää. Näette mun takana niitä tiloja. Nyt mennään tänne mun tiloihin päin. Aina tuolta takaa sitten vilahtaa. Nyt ollaan tuolla takana noita tiloja. Nyt tulee keittiö täällä meidän takana. Meidän yhteiset sosiaalitilat. Sitten täällä kävellään. Paljon kävellään. Tohon jää kopiohuone. Sitten täällä on näitä toimistotiloja. Kävellään. Taas kävellään. Täällä sitten tullaan tänne mun huoneeseen. Hui! Täällä on Ilvesmäen rouva. Aika ihana tuohon päästä istumaan asiakashommiin. Täällä on sitten mun työpistettä, missä tulee näitä tulkintoja. Tämmöstä. Mä nyt pyöritän näin ympäri. Mulla ikkuna auki, sieltä kuuluu kohina. Hyvä, voikaa hyvin. Moi moi moi.